No niin, tämän talven viimeinen tuulenkaatotyömaa, ainakin toivottavasti. Isäntä siellä menee edellä ja irrottelee moottorisahalla tyviä, noista leipoista irti ja osalta tyveltä tekee moottorisahalla tukkia. Tässä oli sen verran suurta tuo kuusikko, että ei kehtaa millään nyt tämän operaation takia hajottaa koneita. Ajattelin tehdä tällaisen koneen esittelyvideon. Tuntuu, että vanhat koneet kiinnostaa YouTube-kansaa, niin katsotaan vähän, että minkälainen kone löytyy. Elikkä tosiaan pari vuotta sitten meille tuli tällainen Profi 500 vuosimallia 2005. Sellainen 19 000 tuntia on mittaris. Elikkä pari talvia tällä on nyt hakattu, taikka toinen talvi menossa. Ja jos lähdetään kouran päästä liikenteeseen, niin Keto 100 löytyy vuosimallia 98. Ja mä voisin liittää tähän vähän pätkää, miltä nuo kuormaajan letkut näytti syksyllä ennen remonttia. Elikkä ne meni niinku poikkipäin tuossa kuormaajan alla. Ja ne oli muutenkin vähän niinku risin, kun ne oli kaikki oikeastaan eri mittaisia. Niin nyt vähän paranneltiin tuota riipuketta. Se pyörii edelleen, mutta se on nyt vähän niinku hirtetty kiinni, eli nuo kuormaajan letkut menee nuo niinku pitkittäin tuossa kuormaajan alla, niin se on varsinkin harvennukselle paljon mukavaa lähteä, kun ne on nyt yhtä nippua ja siistiä nippua, niin ei mene kaikki kuuset tuonne väliin. No sitten jos katsotaan, jotta mitä tuo koura on syönyt, eli siihenkin on vähän päivitelty asioita. Ja tuossa syksyllä tehtiin vähän sellaista ennakoivaa remonttia, eli lähestulkoon kaikki kouraletkut vaihdettiin tuossa syksyllä. Ja pyrittiin siihen, että saataisiin kaikista letkusta oikean mittaisia. Ja vähän letkua tuonne spiraalin sisälle suojahan, ettei tarvitsisi oikein paljon tehdä letkuremonttia täällä mettässä talvella. Ja sitten tuossa syksyllä vaihdettiin uusi jarruriipuke. Se oli vähän tapit väljät vanhas, niin se vaihdettiin suosista riipukeen ja sitten tuo hydraulimoottori vaihdettiin. Eli se vanha moottori oli aika voimaton ja siinä oli klappia, niin laitettiin uusi hydraulimoottori, niin se on kyllä huomattavasti mukavaa nyt käännellä tuota kouraa, kun se on tiivis. Ja laipan laakerit vaihdettiin tuossa syksyllä, niin se on huomattavasti mukavaa, kun ei jää tuo laippa joka kannon taakse tai pölkyn taakse jumihin, kun se laippa on niin sanotusti tivis. No sitten nuo vetomoottorit, niin se todettiin tässä nyt tuulenkaatotyömaalla, että kun nuo nipat on tuossa aika tyrkyllä, kun sä lykkäät tuon kouran tuonne tuulenkaatoryteikkään, mihin on monta puuta vieretystä, niin kun sä tiputat sen kouran tuonne ryteikköön ja painat leuat kiinni, niin nuo letkut ja varsinkin nuo nipat tuossa, niin ne on aika herkällä. Ja sen takia tähän toiselle puolelle jo tehtiin tällainen suojus. Se tuli mukana ja sitä vähän paranneltiin ja nyt pitäisi tuohon toiselle puolelle vielä rakentaa tai katsella jostakin tuollainen suoja, jos löytyisi. Mutta voi olla, että se menee nyt sitten ensi kesähän, jos sais sen verran suojeltua tässä viimeisillä työmailla noita letkuja ja nippoja, ettei tarvitsisi oikein paljon vaihdella, niin pitää ensi kesänä sitten rakentaa tuohon toisellekin puolelle vielä tuollainen pellinen suoja, että se suojaa tuota moottoria ja noita letkuja ja nippoja. Mutta muuten on kyllä koura toiminut oikein hyvin, ei mitään ihmeempiä sen suhteen. Vähän siinä nyt klappia on, kun se on vanha koura, mutta ei sillä lailla, että se nyt olisi niinku häirittävää. Ihan hyvin pystyy kyllä hommia tehdä. No sitten jos katsotaan vähän tuohon peruskoneen päälle, eli tosiaan Profi 500, eli ei 50, mutta ei myöskään 6VD, eli hytti on tässä niin sanotusti eturungolla. Se vähän vähentää
moottorimeteliä tuossa ajaes, kun se ei ole tuolla takavaunussa tuo hytti kiinni. Emekahvat, Motomitin mittalaite, peruskombo. Tuossa on isän vanha mettäsuunnittelu tietokone Panasonic näyttönä tuossa Motomitilla. Ja tuosta puuilon lämpömatosta täytyy kyllä antaa suositus, että se on mukava. Tuossa on rautainen aika kylmä lattia, niin laittaa tuollaisen lämpömaton, niin saa ajaa reinata sulla. Ei tarvitse istua kumisaappaat jalas koko päivää, niin ei hikoa sukat ja pysyy jalat lämpöisenä. Se jäi tuossa aamupäivällä vielä mainittamatta, että nämä koneen turvalasit, niin nämä vaihdettiin silloin heti ekana syksynä, kun tämä kone tuli meille. Elikkä ne oli klassiset turvalasit, sellaiset harmaat, vasten aurinkoon erittäin mukavat. Niin se aika äkkiä päätettiin, että ennen kevättalvia ne on vaihdettava ja tilattiin sellaiset palat, mistä sitten kuviosahalla leikattiin oikean kokoiset nämä eteenpäin olevat ikkunat, eli takalasi on vielä sitä vanhaa turvalasia. Ja sanottakoon sen verta, syksyllä tuli videota takarenkaan ongelmista, niin ne on nyt korjaantunut, eli se oli se jarrun tiiviste, mikä siellä aiheutti harmia. Sama juttu kuin toisella puolella. Eli takarenkaat vetää nyt kyllä molemmat ihan hyvin. Joo, ei kai siinä. Talvikin tuli taas takaisin. Tuli 2 tunnissa enemmän lunta kuin koko talvena tähän mennessä, mutta eiköhän nuo puut tuolta nyt vielä löydy. Vähän harmittaa, kun ei nyt oikein tänä talvena tullut noita harvennusvideoita, kun tämä talvi meni kuinka meni tämän Hannes-myrskyn takia, mutta ehkä sitten ensi talvena innostuu kuvailemaan harvennusjuttuja. Kohtahan tässä pääseekin polttopuun tekoon. Kiitos ja laittakaa kanava tilaukseen.